Mitä sä siinä tuusaat? No pakko ympäristön kanssa. Sehän täällä on niinku vuostot tulee niin hirveästi hiukkasia, niin tästä vähän luontoa. Niin joo, se on se, eikö se aiheuta jotain haittoja? Kyllä, henkilöhaittoja ja kaikkea. Vuodekausia, niin kesän Joo. Niin sä ajattelit, että tää on niinku sellainen hyvä ympäristöä säästävä niin menetelmä, joo. Joo, toi on, sulla on kahvit valmiina siellä. Joo, kyllä joo. Otappa siitä itsellesi kahvit, miekin tuu kohta sitten. Tää on niin terveellinen. Joo, tää on selkeästi ympäristöä säästävä kyllä. Se rauhallisuus tässä on, mikä on laissa tuoda pikkasen, mutta luontoa säästää. Tää on ihan oikea menetelmä, joo. Kyllä. Eiköhän me kohta käydä kahville. Eikä me olekaan. Otetaan kahvit siihen. Selvä.